Tervehdys täältä Filminurkasta. Tänään käsittelemme kahta suurta jenkkileffaa ja yhtä suomalaista. Luvassa on todella hyviä leffoja, sillä yksikään näistä ei saa meiltä arvostelussa alle 4 tähteä. The Revenant on tositapahtumien inspiroima leffa, joka on yhden miehen elonjäämiskamppailu Amerikan erämailla. Suomalaista tuotantoa edustaa Love Records Anna mulle Love-elokuva, joka kertoo Love Records-levyyhtiön 3 perustajasta. Lopuksi Raine Huvila kertoo elokuvasta Spotlight, joka kertoo kiintoisan tositarinan Pulitzer-palkitusta Boston Globe-lehden tutkimuksesta, joka järisytti koko Bostonia ja syöksi kriisiin yhden maailman vanhimmista ja luotetuimmista instituutioista. Mennäänpä ajassa taaksepäin elokuvan maailmaan ja katsotaan, miltä näyttää The Revenant. Safe thing to do is track a new course back up on land. Then what we gonna do? Sit out there like a bunch of goddamn ducks? You and your half-breed son get to walk on out? I'm talking to you. Tositapahtumien inspiroima The Revenant on mukaansa tempaava ja tunteisiin vetoava elokuvakokemus, joka kertoo yhden miehen elonjäämiskamppailusta ja ihmismielen uskomattomasta voimasta. Tutkimusmatkalla Amerikan kartoittamassa erämaassa legendaarinen matkaaja Glass joutuu karhun raatelemaksi ja hänen oma metsästystiiminsä jättää hänet kuoleman omaksi. Selviytyäkseen Glassin on kestettävä uskomattomia vastoinkäymisiä ja ystävänsä Johnin petos. Minusta yksi vaikuttavimmista kohtauksista oli Glassia näyttelevä Leonardo DiCaprion taistelu karhun kanssa. Sisun ja perheensä rakkauden voimalla Glassin täytyy kulkea läpi ankaran talven periksi antamatta eläkseen ja löytääkseen pelastuksen. The Revenantin on ohjannut ja käsikirjoittanut palkittu elokuvan tekijä, Oscar-voittaja Alejandro González Iñárritu. The proper thing to do would be to finish him off quick. He's to be cared for as long as necessary. I understand. Get away! Help! What happened? We did what we had to do. He was buried right. All I had was our boy. And he took him from me, you understand? He's afraid. He knows how far I came to find him. The Revenantin tapahtumat tuntuvat todentuntuisilta, aivan kuin itse olisi päässyt aikakoneella seuraamaan tuon ajan tapahtumia. Monille nykypäivän ihmiselle itsestäänselvyyksiä ovat perusasiat, kuten ruoka, lämpö ja turvallisuus. Leffan päätähdelle Glassille perusasiat eivät ole itsestäänselvyyksiä. Miehen pitää hengissä periksi antamattomuus, eli oli tilanne miten paha tahansa. Moni olisikin jo luovuttanut ajat sitten, sillä niin rankkoja kokemuksia Glass joutuu kokemaan. Oh!
Revenant on hyvä elokuva ja mielestäni hyväksi sen tekee myös sen, että monet kuvauspaikat on kuvattu aidossa luonnossa. Näyttelijät ovat uskottavia ja esimerkiksi Tom Hardy näyttelee loistavasti pääpahista. Hardin pahisroolissa tulee hyvin esiin se, kuinka itsekkäitä olemme ja monesti etsimme vain omaa parastamme. Elokuva on pitkä ja siinä on sopivasti toimintaa sekä suvantovaiheita, jotka rytmittävät elokuvaa juuri sopivasti. Vaikea sanoa, mikä olisi ollut tässä leffassa vialla tai puutteellista. Toisin sanoen, tämä on todellakin katsomisen arvoinen kokemus ja suosittelen, mutta en todellakaan herkille ihmisille. The Revenant ansaitsee 5 tähteä. Kunnon levyyhtiö. Perustetaan me sellainen. Otto olisi tietysti musiikkituotannon johtaja, mutta mikä se on? Mä tiedän aika pitkälti kaiken jatsista ja bluesista ja oikeastaan kaikesta muusta myös. Eikä meillä ole mitään rahkeet kilpailla isojen yhtiöiden kanssa samoin markkinoin. Siksi meidän pitää luoda oma. Jos me haluamme, ettei kukaan joudu alttiiksi tälle musiikille, niin miksi me emme varmista, ettei kukaan saa sitä käsinsä? Sä muka itse päättää, mitä levyä sä tällaisessa valikoimisessa pitää. Sä yrität rikkoa kaiken, mitä mä oon rakentanut. Kaikki se, mitä te edustatte, se horjuttaa rakenteita. Henrik Otto Donner on valittu Yleisradion uudeksi viihdepäälliköksi. Atte Blom, Otto Donner ja Christian Svindt ovat 3 kaverusta räiskyvää persoonaa ja itsepäistä pioneeria, jolla on tahtotila muuttaa Suomen asenneilmapiiriä ja kulttuuria. Vuonna 1966 he perustavat oman levyyhtiön, joka tuo humppa Suomen rytinällä rock-aikaan. Love Recordsista muusikoineen tulee nopeasti ilmiö, jollaista ei ole sen koommin Suomessa nähty. Love Records mullisti 60- ja 70-luvun musiikkimaailman, nuorisokulttuuriin ja loi uskoa tulevaisuuteen. Love Recordsin artisteja olivat muun muassa Dave Lindholm, Rauli Badding Somerjoki, Tim Benbrough ja M.A. Numminen. Vuosina 66 ja 79 toiminut Love Records ehti julkaista toimintansa aikana lähes 400 LP-levyä. Katsotaan nyt lyhyt pätkä viime kesästä, kun tein Love Records Anna mulle Love-elokuvan kuvauspaikka vierailun Itä-Helsinkiin. Tämä kertoo suomalaisen musiikkielämän murrosvaiheesta, levyteollisuuden murrosvaiheesta, Love Recordsin historiasta, Love Recordsin synnystä ja Love Recordsin toiminnasta. Mä esitän tämmöistä Annaa, Anna-nimistä nuorta naista, jolla on unelma tulla levylaulajaksi. Kuvaukset ovat puolessa välissä, että paha vielä sanoa, että vasta niin kuin jäsentyy päässä täällä. Tietysti käsikirjoitus on olemassa ja se on luettu ja sitten näyttelijät on tulleet siihen mukaan, niin ne tuovat tietysti oman mausteen siihen, että se ei enää näytä ihan käsikirjoitukselta, mutta tässä tämä niin kuin rakentuu. Että mä näyttelen Christian Svinttiä, eli yhtä tätä näistä perustajan jäsenistä. Siinä on Atte Blom ja Otto Donner, jotka oli ikään kuin taiteellisena ja musiikillisena ja visionääri vastaavina, ja sitten Christian Svindt hois bileitä ja rahoituspuolta. Niin, täällä ollaan nyt kuvattu näitä Finvoxin studiokohtauksia. Okei. Tässä. Mikä sun osuus on tässä leffassa, mitä sä esität? Mä näyttelen Atte Blomia, joka on yksi näistä Love Recordsin perustajista. Elokuvan on ohjannut Aleksi Mäkelä ja sen päärooleissa nähdään Jarkko Niemi, Tomi Alatalo, Riku Nieminen, Pirkka-Pekka Petelius ja Alina Tomnikov. Love Recordsin nykyinen oikeudenhaltija Universal Music Finland on mukana elokuvahankkeessa.
Totta kai lavasteet on, ne on tämmöisessä epokissa, ne on se, niin kuin se harmittavan kallein osuus, joka tarkoittaa vain siis sitä, että esimerkiksi tässä tapauksessa ei ole mitään mahdollisuuksia mennä tuonne kuvaamaan rautatieasemalle tai Senaatin torille, niin kuin oikeastaan. Niin kuin semmoista vuorokauden aikaa jo. Ehkä Senaatin torilla pystyisi kuvaamaan noin niin kuin talojen puolesta, mutta että niin. Et vähemmän ulkokuvia ja enemmän ollaan studiossa ja lokaatiossa sisällä. Että meillä oli vähän sama ongelma aikanaan Rööperissä. Että se on niin kallista puuhaa, että ei siellä hirveän pitkiä kohtauksia ulkona tehdä. On kiva, kun itsekin musiikkia tekee, niin on ihan erilainen fiilis. On ihan oma juttunsa aina, kun bändi on koossa ja bändi on turneella. Siellä on niin. Sitä omaa huumoria, omaa leikkiä. Niin oli myöskin tässä. Jäitkö kaipaamaan, että olisitko halunnut kenties esittää jotain musiikkia tai jotain? No nyt kun sanot, että siellä, missä Topi piti puhetta siellä Kalastajatorpalla siinä ja siinä oli sitten se bändi taustalla, niin tuli vähän semmoinen olo, että voisiko nykästä yhden. Mutta ehkä sen paikka tulee jossain toisessa leffassa, että pääsis musiikkiakin esittämään. Matti Halonen soitti mulle ja kyseli, että onko mä kiinnostunut tästä rockiksesta. Mä olin käsikseni ja oli hyvin kiinnostunut, että Aleksi soitti ja juteltiin. Ja sit Aleksi kertoi niinku tästä kolmen kundin dynamiikasta ja sit tästä niinku, tää tarina tuli mulle tutummaksi. Mä luin vähän historiikkia Love Recordsista ja aloin kaivelemaan arkistosta Atte Blomin haastatteluja. Ja sitten Aleksi sanoi, että tässä ei tehdä mitään näköispatsaita, että se tavallaan on siinä käsiksessä kaikki se dynamiikka ja mitä halutaan kertoa, mitä tapahtumia ja millä niinku kulmalla, että mikä tämä Atte Blomin hahmon niinku tehtävä on. Ja sitten me oltiin myös Aten kanssa lounaalla ja vietettiin päivä yhdessä ja keskusteltiin elämästä ja sitten sai silleen vähän kulmaa siihen henkilöön. Ja oikeastaan siinä kohtauksessa, missä Krisse oli siellä Pirkka-Pekan kanssa, niin siinä mä halusin tuoda sitä, että kuinka niin kuin kaukana tämä Kristianin tavallaan henkilö on tästä kaikesta tällaisesta korporaatio, tämmöiset on offiset ja tämmöiset, että on todella epämukavaa ja pelottavaakin tavallaan Krisille, että hän ei ihan ehkä haluaisi olla tässä asemassa, missä hän nyt tällä hetkellä on, että just nimenomaan semmoinen yleinen säätäjä mieluummin, taustavaikuttaja. Henrikko Otto Donner kyllä opetti niin kuin blues sectionille ilmeisesti jotain niin kuin amerikkalaisen musiikin rootseja ja vähän meininkiä. Se, että veiköhän metronomi keskelle huonetta ja rupesi nakuttaa rytmiä, sitä ei legenda kerro. Mutta jos tsekkaa blues sectionia esimerkiksi levyjä, niin nehän on jättänyt yhteen biisin alkuun, että kuuluuko Henrikko Otto Donner huutaa sieltä studiosta, että YKKNE. Eli että se on jonkinlaista tällaista niin kuin tahti otetta siinä harrastanut. Sitten se tässä elokuvassa kerrotaan tietyllä tavalla. Eli mä sanoisin, että kyllä, että siellä on se totuuspohja, mutta sitten käytetään fiktion keinoja kertoakseen sen ulos. Toi on semmoinen aihe, minkä mä oikeastaan vasta pressikiertueella tajusin, että musiikki ja toi aikakausi ja toi murros, niin se varmaan kuuluu tosi vahvasti monen ihmisen niin kuin historiaan ja niin kuin omiin henkilökohtaisiin kokemuksiin, niin herättää varmasti paljon jotenkin tunteita ja ristiriitaisia ajatuksia. Niin oli ihan rohkeita mun mielestä, että niin kuin Fisher King lähti tekemään tuota leffaa ja sitten kuinka niin kuin käsiksessä oltiin onnistuttu mun mielestä ihan mahtavasti rajaa se tarina, että ei yritettykään tehdä mitään dokumenttia kaikesta tapahtuneesta, vaan kerrottiin niin kuin niiden ihmisten kautta ja sitten se on aina niin kuin rajaus, että mistä nyt päätetään kertoa, kun ei kaikkea voi kertoa. Varsinaisesti elokuvassa en siis tehnyt mitään, vaan kirjoitin ensin käsikirjoituksen, jotta nämä kaikki muut lahjakkuudet ja taiteilijat saivat tehdä elokuvan. Eli periaatteessa sinun ohjeitteesi mukaan tehty elokuva? Minun ja Tanen ja... Joo, no kyllä sanotaan näin, että tässä vaiheessa ei vielä tiedä, että mikä on yleisön vastaanotto, mutta jos tämä löytää yleisöä tai menestys, niin mä otan sitten vastuun kyllä. Vaikka olet vielä nuori, mutta muistat tämän ajan hyvin, niin nyt kun olet valmis elokuva nähty, niin onko se kuinka hyvin tunnistettavissa sen ajan fiilis sieltä? On. Siis tämä on hieno siinä mielessä, että tämä elokuva harvinaisen saumaton yhdistämään ajankuvaa, asusteita myöten, olemassa olevia henkilöitä, sijoittamaan fiktiivisiksi toimiviksi ihmissuhdedraamaksi ja sitten ajan musiikkia, mikä on tässä tärkeä. Näistä joku elementti voisi olla niin, että se on suuri mahdollisuus jonkun nousta sieltä niin kuin väärällä tavalla itsetarkoituksellisesti esiin, mutta tässä se on vältetty hienolla
luonnollisella tavalla. Nämä kaikki nivoutuu toisiinsa niin, että niitä ei, niin kuin, ne ei pomppaa sieltä väärällä tavalla silmille, vaan ne lomittuu toisiinsa nätisti. Et se musiikki, missä on vaara niin kuin herkutella niillä hiteillä, joita Love Records -levyyhtiö tuotti, niin ne nivoutuu siihen draamaan kertoen kulloisenkin tunnelman, tukien sitä päähenkilön tunneskaalaa ja niitä tilanteita, niin se on aivan poikkeuksellisen hieno ja saumaton. Kevyt, letkeä, luonteva. Jopa joskus tulee semmoinen mieleen, minkä mä koen positiona, että voi kun toi sois pikkusen kauemmin toi biisi tossa. Esimerkiksi kun Week One rupeaa soittaa sitä prokeesia, niin antakaa sen soida vähän pitempään. Mutta mieluummin niin, että lyhyestä virsi kaunis, kun liikaa jäädä makaamaan sen päälle. Sehän on hyvä story alun perinkin, että se miten paljon tuossa nyt on keksittyä ja muunneltua ja yhdisteltyä, niin se on mullekin vähän hämärän peitossa, että mitä, mutta kyllä ne tapahtumat noin niin kuin pääsääntöisesti on tuolla, että tietysti se on aikajana myös valittiin tuohon, että piti johonkin lopettaa, että ei se voinut 13 vuotta kestää, vaikka firma kesti, että niin. Me nyt sitten päätettiin lopettaa vuoteen, onkohan se 74. Oliko vaikea tuoda tämä esiin, että pieni vastaan suuri niin kuin, tämä niin kuin asetelma, että miten se saatiin niin kuin katsojalle? Nythän se tuli hyvin sieltä, mutta oliko se... Se on varmaan ehkä vaikea juttu tuossa, niin. Koska se on, sä et halua kuitenkaan niin paljon vääntää niin kuin todellisuutta johonkin uuteen muottiin, että joku on täysin pahis. Et kyllä me yritetään, tuossa on niin kuin pikemminkin kahden eri sukupolven näkökulmat törmää, ei niinkään se, että joku on Darth Vader ja niin. Joku on sitten Luke Skywalker. Et yritettiin pysyä ehkä semmoisessa balanssissa. Kaikki tai ei mitään. Kello oli yksi, kun hän kiljaisi, et ole tänne, baby, ui mun liiveihin. Mä menin fiilaan ja ylän ja rakastan main, fiilaten ja hyöten muina mun asti ai. Jos olet elänyt nuoruuttasi tuossa 60- ja 70-luvulla, niin varmasti tämä herätti sinussa tuttuja tunteita tuosta ajasta. Elokuvan ohjaaja Aleksi Mäkelä on saanut vangittua mukavasti tuon ajan tunnelmaa ja atmosfääriä, ja minä pidin paljon tästä elokuvasta. Aleksi Mäkelä on onnistunut ohjauksessaan, sillä tarina keskittyy kolmeen kaveriin, Atteen, Ottoon ja Kristianiin, ja kertoo heidän tarinansa sujuvasti eikä turhaan rönsyile. Love Records, Anna mulle love, ansaitsee 4 tähteä. I know there's things you cannot tell me. But also know there's a story here, and I think everybody will hear about it. Do you think your paper has the resources to take that on? I do. Do you? The Boston priests molested kids in 6 different parishes over the last 30 years. The church found out about it and did nothing. We haven't committed any long-term investigative resources to the case. No, we haven't. And that's the kind of thing your team would do. Spotlight? Guys, listen, everybody's gonna be interested in this. Obviously, the church will fight us very hard. Trying to get some background information. I don't want you recording this in any way, shape, or form. Nothing. We understand you've settled several cases against the church. I can't discuss that. There aren't any records of any of these settlements. Nope. When you're a poor kid from a poor family, and when a priest pays attention to you, it's a big deal. How do you say no to God? Spotlight. Is this the tip line? You think he's got something? I want to keep digging. We need to focus on the institution. Show me that it came from the top down. Moi! No niin, kehuttu Spotlight saapuu Suomen elokuvateattereihin. Se kertoo tositapahtumiin perustuvan tarinan The Boston Globe-sanomalehden tutkivan journalismin tiimistä, joka paljasti vuosituhannen alussa katolisen kirkon pedofiliaskandaalin. Tämä hitaasti ja hartaasti juttujan tutkiva journalistitiimi oli nimeltään Spotlight, ja elokuva saa siis siltä nimensä. Spotlightin on ohjannut näyttelijänä, käsikirjoittajana ja ohjaajana toiminut moniottelija Tom McCarthy. Hän näytteli esimerkiksi legendaarisissa The Wire-telkkarisarjassa ja oli mukana kirjoittamassa Pixarin loistavaa Up kohti korkeuksiin -leffaa. Spotlight on voittanut lähiaikoina lähes kaikki mahdolliset kriitikkoäänestykset, enkä yhtään ihmettele miksi. Se on rauhallinen ja tyylikäs aikuisten elokuva, jonka sanoma kriittisyydestä ja oikeudenmukaisuudesta on ajattoman tärkeä.
Spotlight ei myöskään mässäile inhottavalla aiheellaan, vaan käsittelee sitä objektiivisesti ja hienovaraisesti. Tällaisia aikuisille suunnattuja leffoja tulee elokuvateattereihin nykyään aivan liian harvoin. They'll try to silence anyone who speaks out. You leave me alone, you hear me, goddammit? 6% act out sexually. 6% is 90. 90 priests. If there were 90 of these bastards, people would know. Maybe they do. You're going to give me the names and the names of their victims. Are you threatening me? I was doing my job. Yeah, you and everyone else. I am here because I care. We're going to tell this story. We're going to tell it right. I'm hoping we can keep this between us until we all get on the same page. Is that why we're here, to get on the same page? We've got two stories here. A story about degenerate clergy and a story about a bunch of lawyers turning child abuse into a cottage industry. Which story do you want us to write? Because we're writing one of them. I'm not crazy. They control everything. This is not just Boston. It's a whole country. It's a whole world. They knew, and they let it happen. It could have been you. It could have been me. It could have been any of us. Katolisen kirkon tapa käyttää häikäilemättömästi institutionaalista valtaa tulee elokuvassa kauhistuttavalla tavalla selväksi. Tämä on juuri sen tyyppistä tavaraa, joka innoittaa lukuisia salaliittoteoreetikkoja tietokoneidensa ääreen iltaisin. Mutta kamalinta tässä on kuitenkin se, että poiketen yleisistä salaliittoteorioista katolisen kirkon järjestäytynyt peittely olikin täyttä totta. Uskonnolliset yhteisöt, papit ja laki- ja virkamiehet tiesivät Bostonin alueen seksuaalisesta ahdistelusta vuosikymmeniä, mutta eivät tehneet asialle oikein mitään. Jos pappi sattui jäämään ahdistelusta kiinni, hänet vain yleensä siirrettiin tekosyyn turvin eri kirkon palvelukseen. Homma lakaistiin maton alle lukemattomia kertoja ja uhrit maksettiin hiljaiseksi hyvin pienillä rahasummilla. Mutta onneksi on olemassa hereillä olevia lehtimiehiä ja naisia sekä Spotlightin kaltaisia vahvasti kyseenalaistavia uutistiimejä. Boston Globen Spotlight voittikin jutustaan Pulitzer-palkinnon vuonna 2003. I'd like to challenge the protective order in the Kagan case. You want to sue the Catholic Church? We're just filing a motion, but yes. You think it's that important? Yes, I do. Because obviously the church will fight us very hard on this, which won't go unnoticed by our subscriber base. 53% of them are Catholic. Mm-hmm. I think they'll be interested. Spotlightin rooleissa nähdään muun muassa Michael Keaton, John Slattery, Mark Ruffalo, Rachel McAdams, Liv Schreiber, Brian D'Arcy James ja Stanley Tucci. Kyseessä on loistava joukko näyttelijöitä. Työhönsä erityisellä intohimolla suhtautuvaa journalistia Michael Resendezia esittävä Mark Ruffalo nousee tästä ensemblesta ehkä kirkkaimpana esiin. Mutta tämä ei himmennä kuitenkaan muiden näyttelijöiden suorituksia yhtään pätkää. Spotlightissa ei nähdä efektejä, takaajoja tai räjähdyksiä. Sen draama sijoittuu pitkälti lehden toimitukseen sekä muihin toimistotiloihin, joten se on visuaalisesti ehkä hieman tylsähkö. Moni TV-sarjan lavastukselta on huomattavasti näyttävämpi, mutta sisältö toki ratkaisee tässäkin tapauksessa. Elokuva-arvostelugeneraattori Rotten Tomatoes laskee yhteen kriitikoiden arviot. Spotlightilla on tällä hetkellä huikea 96% lukema. Elokuva keräsi myös 6 Oscar-ehdokkuutta, mukaan lukien paras elokuva ja paras ohjaaja. Ja Spotlight ansaitsee 4 tähteä. Elokuvauutisista hyvää iltaa. 15 kertaa järjestettävä dokumentti-elokuvafestivaali Doc Point pyörii parhaillaan Helsingin elokuvateattereissa aina sunnuntaihin asti. Dokumenttileffanäytösten lisäksi Doc Pointin ohjelmistoon kuuluu myös esimerkiksi keskustelutilaisuuksia, seminaareja ja klubeja. Viime vuoden Doc Point veti yli 30 000 kävijää, mikä oli festivaalin siihenastinen kävijäennätys. Sekä kotimaisia että ulkomaisia dokumentteja pääsee katsomaan Andorrassa, Kinopalatsissa, Orionissa, Savoiteatterissa sekä Töölön kulttuuritehdas korjaamolla. Lisätietoa löydät osoitteesta www.dogpoint.info. Oscar kohu ylty. Hashtag Oscar so white and me so horny.
Kuten kerroimme viime viikolla, tämän vuoden Oscar-ehdokkaina ei ole lainkaan mustia elokuvantekijöitä, ja kritiikki akatemiaa kohtaan on yltynyt päivä päivältä. Will Smith ja hänen vaimonsa Jada Pinkett Smith protestoivat Oscareita, eivätkä täten osallistu gaalaan lainkaan. Mielipiteensä Oscar-kohuun ovat jakaneet myös muun muassa ohjaajat Steve McQueen, Spike Lee ja Jonathan Demme sekä näyttelijät Charlotte Rampling, Michael Caine, David Oyelowo ja Matt Damon, joiden mielipiteet ovat aiheuttaneet yleensä lisäkohua. Oscar-akatemian puheenjohtaja Gerald Boone Isaacs kommentoi asiaa toistamiseen. Olemme panneet toimeen muutoksia monipuolistaaksemme jäsenkuntaamme viime 4 vuoden aikana, mutta meidän tulee tehdä enemmän ja paremmin ja nopeammin. Ja uuden tiedon mukaan Elokuva-akatemia aikookin tuplata nais- ja vähemmistöjäsentensä määrä vuoteen 2020 mennessä. Koomikko Chris Rock juontaa gaalan ja hän on kuulemma muokannut materiaaliaan teeman mukaiseksi. Oscar-gaalasta voi siis tulla kerrankin melko mehukas. Ensi viikkoon. Oi kiitos! First of all, I would like to thank the Academy for this honor. Siinä oli mielenkiintoisia leffoja, mutta mitäs meillä on ensi kerralla? Sulla on joku orava juttu vai? On mun yksi, mitä mä odotan tosi paljon, Alvin ja Pikkuorvat reissussa. Ja sitten on Tappajan näköinen mies. Tiedätkö, se on vähän niin kuin Pikkuorvat, mutta nyt ne on vaan reissussa. Mä puhun Tappajan näköisestä miehestä ja heidän haastatteluistaan. Joo, no en mä välitä, kun meillä tulee Alvin ja Pikkuorvat reissussa. No niin, mutta ei se mitään. Nähdään ensi kerralla. Yes. Moi! Moi.